Nousumetrejä, laskumetrejä ja vähän teknisempää polkua tämän illan pimentyessä, kun tuo täällä tänään ja tänä viikonloppuna täällä Kolilla. Näin ja akut riittää ja ynnä muuta. Saadaan myöskin tuota väliaikoja ihan tuonne. Gracias.
päästään maaliin.
30 minuuttia. Arvoin tänään pääsitte sitten haastaa itseäni vähän pidemmin. No oikea, pääsitte. Minä olen toinen. Mitä sä olet? Missä ei saa, että niin hirveän?
Ja suora varmaan tuli Vaarojen maratoni. A viime kerran kun mä tulin, se oli ennen juhannus. Tää on kaunis. Hyvin meni. No niin.
Latsis lumi. Pikkuhiljaa. Joo, kyllä. Hieno väri tää ruska. Behind. You have problem with